Hei vaan, hei poiralla, tack för att ni här. Kiitos, että olette täällä tärkeässä asiassa. Svenska Folkpartiet har länge haft sin åsikt klar, så länge partiet har funnits, och den är mycket entydig. Vi vill ha en avgiftsfri utbildning på alla nivåer, från grundskola till högskoleutbildning. Och vi har ett partidagsbeslut på frågan, så det är inte bara jag som tycker så här, utan vi tycker det i vårt parti. Och i det beslutet slår vi fast att vi också i fortsättningen vill ha det så, inte bara just nu. Ruotsalaisen kansanpuolueen mielipide on kauan ollut selkeä. Mielipiteemme on täysin yksiselitteinen. Teemme työtä maksuttoman koulutuksen puolesta, ei vaan tänään, vaan myöskin tulevaisuudessa ja kaikilla asteilla peruskoulutuksesta korkeakoulutukseen. Ja tästä meillä on myös aika tuore puoluekokouspäätös, jossa tuemme maksutonta korkeakoulutusta. Siis vastaus kysymykseesi on kyllä.